mä ajattelin, että mä voisin tänään asentaa aktiivisupparin tähän SMX:ään. Mulla on ollut tää aktiivisuppari joskus BB:ssä penkin alla. Ja tää on tosi tämmönen pieni, sen saa kätevästi sitten jemmattua jonnekin. Mä näytän, että mitä kaikkea pitää yhdistää ja mihin. Hyvä sää tänään asennella ulkona. Tossa meillä tää aktiivisuppari. Sitten maadotus maihin, plussa akulle ja keskeltä menee sitten soittimelle. Tonne tulee liitin, joka menee sitten soittimen johtosarjan väliin. Audiopiuhat menee siitä. Nää on aika lailla valmiiksi tässä vedetty. Ei muuta kuin vaan sitten tuolta paneeleiden alta viemään ne kohillaan. Tosta menee sitten soittimen väliin toi. Täältä menee kans soittimelle ja siitä menee suoraan akulle. Semmonen kokonaisuus. Penkin alla nyt on aktiivisuppari, tuolta tulee johdot, sit se menee täältä penkin sivulta, menee tonne paneeli alle, tuolta mä vedän vielä vähän tonne jemmaa, mut se on tuolla piilossa, se ei näy sieltä missään. Nyt se on tässä käsijarrukahvan luona, sit mä vedän nää tosta maton alta, ja sit se menee tuolta, jatketaan siitä sitten. Siitä mukaan kun tosta ohittaa tiettyjä kohteita, niin laittaa paneelit paikoilleen. Tossa on tosiaan toi alustavalojen boksi. Se on tonne taakse vaan jemmattu. Pluskaapeli jatkaa tästä sitten konehuoneen puolelle. Mä heitän sen tosta samasta läpiviennistä, mitä noi muutkin tossa on. Tuolta läpiviennistä mä pujotin nyt tän noin. Tänne puolelle tulee vielä siis sulake kanssa ja sit siitä tulee akulle kiinnitys. Tää loppunippu vedetään soittimen luo ja kiinnitetään ne sinne soittimään. Mä laitoin tän paneelin nyt tähän paikalleen ja... Tuon täältä ylhäältä paneelin alta, tulee tuolta välistä sitten tänne soittimelle. Mä toin soittimen sitten lähemmäs tuohon penkin allaan semmonen taso, niin siihen saa sitten hyvin kiinnitetty. Mä näytän sen sitten myöhemmin, että miten se sinne tulee. Tää on tuosta soittimesta. Tohon. Ja noi tulee sitten tähän soittimen pätkään. Ja sit tää tulee soittimeen kiinni. Nyt se menee sitten tuon vahvistimen kautta. Mä en oikein löytänyt mitään maadotuspistettä. Mä otan tuosta penkin kiskon kiihdytyspultista ton maadotuksen. Ja tuohon tulee tää läppä päälle. Ja sit tulee vielä matto siihen. Mä laitan tosta tuon klipsin tuohon noin, niin se jää sitten tuonne hyvin jemmaa. Soittimella on nyt vedetty piuhat, kaikki paneelit laitettu kiinni tuolta myös. Mut tosta se menee ja menee tonne taakse. Tosiaan noi takapenkit kun on tosta nyt nostettu tolleen ylös. Täällä tämmönen taso. Siihen mä vedin ihan liinoilla kiinni tukevasti. Tää ei liiku tosta mihinkään. Tuolta menee sitten noi johdot ja penkkihän tulee sitten tohon noin. Niin se on tuolla hyvin jemmassa. Ei näy päälle päin eikä sitten tilaa viemässä. Noin. Täältä kun katsoo, niin sitten näkee sen tuolta. Eipä se nyt kummosemmin tossa jo edessä. Siinä oli nyt tosiaan tää aktiivisuppari asennusta autoon ja ei siis mitään ihmeempää jytinää on luvassa, mutta siis äänenlaatu paranee huomattavasti ja on sitä pientä bassoa kans mukana. Mä menen myöhemmin sitten sitä Breiviksen viimeistä kaaripalaa hitsaamaan, mutta palataan. Kiitos. Mennään pompi tohon. Okei, okei. Ai se hyppi. Okei. Minä aja.
Siinä on nyt viimeinen pala hitsattu kiinni, niin tää puoli on mallillaan. On mulla paljon hommia kyllä niitten kanssa vielä edessä, eli saada pohjat kondikseen, että ne oikeasti menee sulavasti linjassa. Mutta peltihommat on tältä erää nyt tehty. Tsekatkaa mitä meikä sai äsken. Tämmösen makeen kassin. Tietää. Oi. Vinyylilevy. Tämä iskä kyllä seinälle. Sitten tämmönen makee teepaita. Tälle tulee ihan varmasti käyttöön. Kiitän. Semmoset. Nyt kun on vähän pimeämpää, niin hyvin se tosta näkyy. Semmonen se. Tänään on ollut kyllä hullu meno töissä päällä. Meni IS350 Lexus-kaupaksi. Mä oon käymässä Tuusulassa Tirvelin automaalikaupasta hakee vähän tarvikkeita tohon pohjien valmisteluun. Eli Breviksen kaari ja pohjiin, kun pitää rupea tekemään, niin mä käyn hakee sieltä vähän kamaa. Kohtapa oli Tuusulassa, sit mä menen takaisin ja sit pitää luovuttaa se Lexus asiakkaalle. Mä haluan käydä tänään hommaamassa ne, että mä saan sit tuota Brevistä etenemään. Käyty hommaamassa pohjiin varten. Nyt mä menen takas duunipaikalle. Asiakas soitti, asiakas on jo paikalla. Mä oon vähän ennen viittä siellä. Ja tosiaan luovutan sen IS350 asiakkaalle. Nyt ois taas tarpeita ja pääsee jatkamaan hommiin. No niin, mä tulin just himaa ja katsotaan onks toi penkku taas mennyt sen piilopaikkaan. Aina kun mä tuun himaan, niin se menee tiettyyn paikkaan piiloon. Omaan kaappiin hyllylevyn päälle. Katsotaan onks se nyt kans mennyt sinne. Kukkuu! Moikka! Isi löysi sut! Isi tulee pomppia! Pomppimaan? Joo! Treenaat! Nyt on minä iso mies. Oot iso mies? Joo. Pitäis jaapua. Kahvi. Häh? Okei. Okay. Kiitos. Hyvää. Onks äitin kahvit siellä? Joo. Toi on paha jo. Tänään asiakas tuo sen kuben, se viedään sitten huoltoon, siellä asennetaan sitten tää BC-alusta. Sitten tulee vielä nämä suojapussit siihen tolppien ympärille ja soviterenkaat. Vantiltirenkaat pitää hakea Autotekiltä ja vie sitten koko setti sinne. Siinä on nyt kube vakio vanteilla ja vakio korkeudessa. Moro. Terve. Mites alas tiputetaan? Tiputetaan tosi alas. Tosi alas. Se on vuoden nyt ollut ja se olisi heti aluksi pitänyt jo laittaa, mutta mä en ollut varma siitä, nyt mä oon. Okay. Siellä on tyrkkitilanne, se olisi ihan ok. No niin, katsotaan sitten, minkälainen se on huollon jälkeen. Siinä on vannesetti, mikä tulee auton alle ja siellä on BC-kyydissä. Ja sitten nää menee sitten huoltoon asennettavaksi alle. Kuben vein tosiaan nyt huollon puolelle ja seuraavassa videossa sitten nähdään, että minkälainen se on sitten alusta ja vannesetapilla. Näkee vähän, että miten se muuttuu sitten se auto ulkonäkö tuollaisella pienellä laitolla. Tänään oli taas ihan hullu kiireinen päivä. Mä lähden nyt kotiin kello 5, Inkalla tänään yövuoro, että se saisi sitten vähän nukuttua. Ei tässä sen kummempaa. Oikein. Tässä just pakkailen sun tilausta ja postipoika hakee sen huomenna ja toivon mukaan olisi pian perillä. Tommosiaksi sinne.
Siinä lähti Kenille pakettia. Toivottavasti se on pian siellä. Mutta tämä video lähenee loppuaan. Ensi videolla katsotaan, että miltä se kube näytti, kun se on saanut sen alustajan vannesetapialleen. Sitten haetaan SMX:n vanteet ja renkaat siis taakse. Alustavasti voidaan soveltaa ja katsoa, että miltä se tulee näyttämään sitten alla. Ja jos mun tilaus olisi tullut perille asti, niin katsotaan myös sitten paketin sisältöä, että mitä me tilasin. Mutta tämä oli tällainen video tällä kertaa. Me nähdään taas ensi videolla. Moikka!